Well. Ketkä matelevatkaan luokseni? Oppipoikani, joka petti minut, eli Simon Elo. Simon Elo! Sekä oppi-isäni, jonka minä petin, eli Timo Soini. Olemme nyt yhden nimen päässä 5000 kannattajakortista, jolla voimme rekisteröidä puolueen, joka tuhoaa uramme ja tulee maksamaan henkemme. Täällä ei uuvattien kortteja kirjoiteta. Kuule Jussi, sä tarvit sinistä tulevaisuutta enemmän kuin uskotkaan. Nimittäin vielä tulee se päivä, kun sinä loikkaat persuista sinisiin. Kyllä se niin vaan Jussi on, että lopulta ne syö elävältä sinutkin niin kuin ne söi Timo pojankin. Kenttäväkihän rakasti mua, mutta persut tarvii aina vihollisen itselleen. Ja siinä vaiheessa, kun hallitusvastuu kutsuu persuja, niin vihollinen löytyy aina sisältä. Timo, perussuomalaiset on aina ollut sinun näköisesi puolue, mutta sillä on ollut minun sielu. Ulospäin se on näyttäytynyt pulskalta ja leppoisalta kansanmieheltä, joka syö makkaraa äänestäjien kanssa. Mutta pohjimmiltaan se on ollut ihmisiä vieroksuva ateisti, jota kiinnostaa kirkkoslaavi ja aseet. Tai jotain. Poistukaa ja ilmoittakaa, kun olette saaneet puolueen perustettua, niin minä vien teiltä senkin.